Suomen kansa joutui olemaan aitiopaikalla toisen maailmansodan suurnäytelmässä. Maamme kohtalo ja tulevaisuus olivat uhattuina ja inhimillisesti katsottuna meidän mahdollisuutemme pärjätä mahtavalle viholliselle olivat yhtä kuin nolla. Isämme tiesivät silloin, missä on ainoa toivomme, eikä se toivo jättänyt häpeään. Presidentti Kyösti Kallio vetosi armeijaan näillä sanoilla. Kehotan kaikkia, jotka tänä vakavana aikana palvelevat isänmaata, lukemaan tätä kirjaa. Esi-isämme ovat vuosisatojen kuluessa sekä ahdingossa ja vainossa että rauhanpäivinä ammentaneet Raamatusta elämää, voimaa ja lohtua. Nykyhetkenä kansamme tarvitsee Jumalan sanan uudesti luovaa voimaa. Omaksukaamme nöyrällä sydämen uskolla sen siunaukset. Vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakunnan häpeä. Myös presidentin puoliso Kaisa Kallio kehotti kansaa rukoilemaan. Eräs siihen aikaan 6-vuotias lapsi on muistellut, kuinka hän meni äitinsä kanssa kauppaan kuuntelemaan Kaisa Kallion puhetta. Puheen jälkeen kaikki kaupassa kävivät polvilleen, itkivät ja rukoilivat. Sodan aikana kodeissa, kirkoissa ja rukoushuoneissa todella rukoiltiin. Jumalan sanaa kunnioitettiin ja häneltä etsittiin apua. Ja hän vastasi rukouksiin monin ihmeen. Ilman Jumalan puuttumista asioihin kerrasta toiseen olisimme tuskin saaneet säilyttää itsenäisyyttämme. Raamattu kertoo siitä, kuinka Israelin kansa oli saanut kokea vieläkin paljon suurempia ihmeitä lähtiessään Egyptistä kohti omaa maataan. Mutta mitä tapahtuikaan, kun Mooses oli 40 päivää Jumalan neuvottelussa vuorella vastaanottamassa lain tauluja? Kansa joutui pelon valtaan ja vaati Aaronia tekemään sille Jumalan, joka käy sen edellä, kun he eivät tiedä, mitä Moosekselle on tapahtunut. Kaikesta näkemästään huolimatta he eivät olleet oppineet luottamaan Jumalaan, vaan heidän sydämensä kovettui. Jumala kauhistui vasikkaa Jumalanaan palvovista ihmisistä ja käski Moosesta, mene, lähde alas, tämä on niskuri kansa. Mooseksen esirukous kansan puolesta sai Jumalan vihan kuitenkin kääntymään siitä pois. Pystymmekö me ymmärtämään Jumalan reaktion? Hän oli varjellut, johdattanut, ruokkinut ja kasvattanut tätä kansaa. Miten he olivat voineet unohtaa tämän kaiken? Miksi he valitsivat vasikan, johon turvasivat peloissaan? Kuinka he voivat pyytää apua elottomalta patsaalta? Israelilaiset reagoivat pelkoonsa rukoillen vasikan kuvaa. Miten me kohtaamme omat pelkomme? Onko Jumalan apu omassa henkilökohtaisessa elämässämme ja hänen suojansa maamme vaiheissa saanut herättää meissä luottamusta hänen kaikkivaltiuteensa? Vai olemmeko unohtaneet sen? Vai onko niin, että kriisin iskiessä käännymme pois Jumalasta ja paadutamme sydämemme sen sijaan, että kääntyisimme hänen puoleensa? Mihin minä turvaudun, kun pelko iskee? Entä sinä? Pakenemmeko työhön? Yritämmekö hukuttaa pelkoa pulloon? Haemmeko apua niin muodikkailta idän uskonnoilta ja niiden harjoittamisesta? Vai vietämmekö iloista kulutusjuhlaa, vaikka eivät rahat siihen riitä? Tai uppoudumme unohtaaksemme arveluttavan nettiviihteen maailmaan? Ja toivomme niin kovasti, että pakeneminen ja hetken unohdus saa pelon haihtumaan. Väistelemme Jumalaa, joka haluaisi auttaa ja ottaa meidän pelkomme pois. Vaikka pakenemme, Jumala ei kuitenkaan luovuta, koska hän rakastaa meitä luotujaan. Palauta mieleesi, mitä hyvää Jumala on sinulle tehnyt. Ja kerro sinä vuorostasi hänelle, mitä sinä olet tehnyt väärin. Älä anna sydämesi kovettua. Nouskoon rukouksemme myös kansamme puolesta Jumalan eteen, että hän saisi vielä armahtaa meitä. He rukoilevat ja etsivät minun kasvojani
ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumalaton hylätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa ja palatkoon Herran tykö, niin hän armahtaa häntä ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta.